Ja reki käy. Joulupukin reki se vaan vittu käy dieselillä. Musta tuntuu, että joka toinen on ollut hyviä kaljoja, mutta silti musta tuntuu, että pelkkää paskaa on tarjolla. Tervetuloa Ruuscastin jouluolutkalenterin luukku 23 pariin. Huomenna on jouluaatto. Come on, bitches! Tässä on akku loppumassa tästä 0,8. Meillä on ihan kiva. Nyt mä en ihan hiffaa, meillä on täällä ihan vitusti luukkua vielä avaamatta. Jouluaaton mysteeristä tuleekin todellinen mysteeri sitten. Tulee, koska mysteeriluukussa on 3 avaamatonta luukkua ja huomenna jouluaatto. Mutta olut sen sijaan maistuu joka päivä ja se on aina uusi ja mysteeri myöskin meille. Ja kuulin tossa juuri, että porter tarkoittaa tummaa, eli paskaa luvassa. 5,5 volttista Brygmästaren porter talviolutta tänään tarjolla. Mitkä odotukset? No, odotan sitä, että ei oo hyvää. Ota kopi. Ei, mun sytkäri vittu Ei vittu, meni läpi mun kädestä oikein. Vittu, näitkö sä Harry Potter? Milkkiä. Ja mörkki on. Nyt. Pistä oma ihan täyteen vaan. Älä on noin negis nyt. Pitäis olla kivaa joulun aikaa, huomenna on aatto ja kaikkea. Sä vaan mörkkistelet siinä. No kun ei oo mitään muuta tarjolla kuin mörkkiä. No se on joulun aikaa. Kippistelyä vailla tämäkin maistelu taas. Kippis. Nyt on aika hyvää taas. Ei, älä oo tommonen. Tää on oikeesti hyvää. Tää on vähän tämmöstä makkempaa. Vähän kuin se 10 volttinen oli. Mut ei niin vahvaa. Tää on viimeinen joulu. Hei, me saatiin uusi koodiluku auki. Missä on taas yhden ohjelmaosion, joka on ranking-lista. En oo mitään missä on. Et olekaan. Sulla on varmaan mielipide. 3. Mä toivon, että se on todella... Ei, mulla ei oo vielä. 3, 2, 1, 2. Nyt mä en ois halunnut tätä ykkösen ränkeä, mutta... Ei täsmää. Kopes. Vittu, se on aina tuplakivi. Aina tuplakivi. Nyt meni hyvä olut muuten. Nyt meni hyvä olut sit tosi väärälle ränkille. Voi perseen. Tää pitäisi ränkätä kokonaan uudestaan. Me tehdään uudestaan. Tehdään tammikuusta uusi kalenteri. Joo. Tammikuun talvioluet. Ei. Noniin, tosiaan. Mysteeriluukun koodi saatiin eilen, joka on 9867. Niin, silleen päin. Kyllä. Tämä on aikaisemminkin jo arvattu, mutta se oli sitten vähän päin. Tämä on aikaisemmin avattu luukku. Juu. Tätä meillä on koskaan... Tässä vaiheessa me tajuttiin, että homma meni vituiksi ja nyt me olemme oikeassa kohdassa. Kyllä. Sitten. Elikkä rusettia naamari. Tämä on nyt sitten myös tehtävä, mitä me ei olla aikaisemmin tehty. Joo. Haluatko lukea? Mä voin lukea. Okei. Hienoa, olet päässyt jo näin pitkälle. Eero on nyt ratkaissut rikoksen ja on valmis julistamaan syyllisen. Oletko sinä? Hyrrän avulla saat selville, mitä viimeisen luukun kannessa lukee. Okei. Koska täällä on tosi mystistä tekstiä. Se ei varmaan näy. Näkyy oikeesti. Näkyykö? Näkyy. RXX, KKH, MDM, NMKTT, JTM, Söjömö. Söjö. Mut toi... siis me ollaan nyt sit niin kato, kun meillä on jäänyt täältä, kun 11 ja 12 päivää nyt me oltiin lentokoneessa ja lentokone upposi. Me oltiin 2 päivää hukassa tästä maailmassa. Oho. Annako kynän mulle? Minä sanon täältä nyt kirjaimia ja sinä sanot mikä on oikea kirjain. Ilmeisesti... Tässä on nyt muuten... Mä luulen, että se on aina seuraava kirjain. Niinku tänne päin seuraava kirjain. Okei. R:stä mennä niinku näin päin. Älä piirrä siihen, saatana. Kato nyt. Aina menee suttuun koko viikko. Niin R:stä mennään niinku... Okei, lue sen. R on eka. R, X, X. Ei tee mitään järkeä. Niin mitä sä nyt sit kuvittelit? Niin, elikkä R. R:stä seuraava kirjain. S. Noniin, kiitos. Syy. XX. Li. Hei, venaa. S, Y, Y, L, L. S, Y, Joo. Sitten tulee KK. L, L. L, H. I. M. N. DM. E. N. Syyllinen. NM. On. Joo. Niin pitää ehkä muuten arvata enkö syylliset. Mä sanoin, että siis mulla on koko aika ollut Jori Jouheva. Mulla on ollut Krista Kiuru. Joo, mutta se on syyllinen tosi moneen muuhun, mutta ei tähän varmaan... Kirsti Kiuas. Mikä vittu se oli? Kirsi Kauas. Kirsi Kiivas. Joo. Vielä pistä tänne.
Mä sanoin, että se on Jori Jouheva. Kiivas. Koska Jouheva Susmaan. K. Syyllinen on KTT. KTT. Luu. LUU. KTT. Häh? Niin, LUU. Näin päin, eli tonne. Eikö? Aina, eli JTT. Häh? Mitä vittu? Ei kun KTT, eli koosta seuraava tonne, no ei vastapäivää. JTT, vastapäivään. Eli tänne. JSS. JTM. SM. L. Syyllinen on Jyssy Limölä. Jissisl. Söjömö. Ö on Ä. S on R. Ä. Ö on Ä. Ei kun sit S, Ö, J. J, I. Ö. Ä. Mitä tapahtui kesken? Me saatiin alkulause, vittu. Saatiin alkulause ihan Syyllinen on Jissisl. Reijala. Nyt kävi jotain kyllä tässä. Tää meni niin hyvin. Syyllinen on. Otetaan uudestaan. Mitä sä sanoit sen? Syyllinen on K. Mä oon mennyt, siis en tiedä mikä tässä meni vittuiksi. Väärä suunta. Kun ne eka mikä meni oikein, mä oon mennyt myötäpäivään. Ja sitten tuli neuvo, ei kun se on vastapäivää. Niin totta kai se on päin helvettiä ja vitun räijälä yhtäkkiä. No niin, ota siitä syyllinen on jälkeen. Otaanko uudestaan vai? Niin, mennään nyt oikeaan suuntaan sitten. Okei. M on M. Syyllinen on luukun takana. Saanko mä avata? Minkä luukun takana? Tämän luukun takana. Syyllinen on luukun takana. Saanko mä avata tämän luukun? Et, koska se on muuten hommiasi. Voi hemmetti. Niinpä taitaa. Jännitys tiivistyy. Huomenna löydetään syyllinen. Okei, eli sä sanoit, että Kirsi Kiivas osuus. Mä sanoin, että Jori Jouheva osuus. Kumpi se on sitten? Se nähdään huomenna ja huomenna erityis pitkä jouluaaton spesiaali, mitä keksitäänkään tässä sitten. Niin. Nähdään huomenna sitten. Nähdään. Hei!